Moi vaan kaikille. Tänäänhän me vietettiin Kuulanin kanssa koko päivä Porvoon skiissa lasketellen. Ja jo bussimatkalla kotiin sain kuulla, miten kauhea hinku toisilla oli päästä sinne takaisin ja suunnittelivat jo kovasti paluuta. Nyt mä voin ihan vinkiksi kertoa teille, että löysin nettisivulta ystävänpäivän myynnin, eli heiltä voi ostaa 2 iltalippua yhden hinnalla tai 2 päivälippua yhden hinnalla. Ja sieltä saa myös tosiaan laskettelua iltana, niin lippu plus vuokra saa paljon halvemmalla, tai sitten voi ostaa laskettelupäivän, missä on lippu plus vuokra melkein puoleen hintaan. Eli kannattaa kyllä hyödyntää, jos suinkin haluaa sinne lapsensa uudelleen viedä. Ja sitten mikä toinen tuli, kun nythän kaikkihan tarvitsisi tietenkin suksia ja muita, niin heillä on myös tämmöinen laskettelusetti kaudeksi. Eli sä voit käydä hakemaan sieltä sukset, monot, kypärät ja sauvat ja saat pitää ne koko kauden ja kun kausi loppuu, niin palautatte. Ja sitten sä pystyy tosiaan, että jos joku hajoaa tai muuten ei miellytä, niin niitä voi käydä siinä sen vuokra-ajan niin kuin puitteissa vaihtamassa, eli jos tarvit terävämmät reunat suksiin tai tarvitset uudet monot tai ihan mitä vaan, niin sen pystyy vaihtamaan siinä aikana. Eli kannattaa tutustua. Mutta päivä oli tosi siisti, kaikki tykkäsi ja oli ihan rento meininki. Sinne kannattaa mennä koko perheen kerran, koska siellä oli tosi hyvät pienimmillekin lapsille semmoiset tuubit, missä pystyi olemaan kyydissä, semmoinen karuselli, tuubikaruselli, vai miksiköhän sitä kutsuisi, ja pomppulinnaa, ja sitten grillipaikka oli tosi hieno, eli siellä on kuulemma viikonloppuisinkin, niin siellä on tulet, eli voi ottaa omat eväät mukaan ja mennä grillaamaan. Viekähän lapset uudestaan ja menkää koko perheen kerran. Kyllä se kannattaa. Moi moi!